Jumalan rauhaa teille kaikille ja hyvää iltaa. Te olette kovin hajallaan täällä, mutta ei voi mitään. Tervetuloa. Vammaat on hajallaan. Näin on, se oli hyvin sanottu. Opastusta. Niin. Mä olin tulossa tänään, tulin tuolta Jyväskylästä. Mä olin siellä sellaisessa paikassa kuin Kiponniemen toimintakeskus, jos joku on ollut Kauninjärven rannalla. Ja siellä oli tällaiset kolmipäiväiset veteraanipäivät. Ja se oli tarkoitettu niin kuin tällaisille pitkän linjan pastoreille ja saarnaille ja evankelistoille. Varmaan meidän keski-ikä oli siellä 70-75 vuotta, meitä oli 42 muistaakseni siellä. Ja siinä oli sitten eilen, niin jokainen sai vähän kertoa omasta elämästään. Ja mä ajattelin, että mä ihan tässä alkuun tällaisen huomion teille jaan, kun se jotenkin mua kosketti. Totta kai ihmiset ei kaikki kertonut kaikkia asioita siellä, mutta niitä päällimmäisiä tuntoja, mitä tällaiset 40-50 vuotta Jumalan valtakunnan työssä olleet henkilöt kertovat, miehet ja naiset, kiinni tällaisen asian huomiota. Siellä oli monilta kuollut puoliso. Toinen asia oli se, että monelta oli jo kuollut heidän lapsensa jonkun ikäisenä, nuorempana tai vanhempana. Sitten näin, että monilla oli ollut vakavia sairauksia. Siellä oli eräskin pariskunti, jossa puoliso, pastorin vaimo, Alzheimer, ja muistisairautta, kaikenlaista vaivaa, mitä ihmisellä on, syöpää ja niin edelleen. Ja mulle tuli silloin mieleen, kun mä katson sitä kaikkea siinä ja myöskin omaa elämääni, joka on ollut yhdessä vaiheessa melkein mun sellainen mieliraamatun jae Sarnajan kirjasta, että kaikkea voi tapahtua kaikille. Ja tajusin sen, että vaikka nämä on kaikki ollut Jumalan palvelijoita ja antaneet elämänsä ja heillä on ollut kutsumuksensa Jumalan valtakunnassa, he eivät periaatteessa eroa millään tavalla, jos siinä olisi otettu 42 ihmistä, jotka olisivat olleet niin sanottuja jumalattomia, eli eivät olisi olleet uskossa, niin voi olla, että se olisi mitään eroa ollut kuolleiden määrässä, sairauksien määrässä, vaikeuksien määrässä. Eli toisin sanoen, niin kuin joskus voi sanoa, että on sellaista väärää teologiaa siinä mielessä, että ajatellaan jotenkin, että me uskovaiset olisimme jollain tavalla niin kuin meillä sellainen ohituskaista. Että me niin kuin päästäisiin jotenkin helpommalla kuin muut, ja me aina parantuisimme, ja me aina voisimme välttää kaikki vaikeudet, ja aina kun me rukoilisimme, niin Jumala antaisi meille kaikkea, mitä me haluisimme. Me huomaamme, että käytännössä se ei ole näin, vaan tämä on niin kuin, voisi sanoa, että inhorealismista huomata tämä, kuinka raadollista tämä elämä on, olet uskossa tai et ole uskossa. Tämä on minun huomioni. En tiedä, onko sinun. Ja se on helpottanut minua tavattomasti siinä, että ei tule kovin niin sanotusti tällaiseksi ylihengelliseksi, vaan pysyy tässä reaalimaailmassa, missä me elämme. Ja sitten tämän keskellä totta kai erottaa se, meidät muista ihmistä se, että Jumala on meidän vaikeuksiemme keskellä. Silloin kun meillä on vaikeita, niin niille ihmisille, joilla ei Jeesusta ole, ei pyhää henkeä, ei kolmiyhteistä Jumalaa, he saa yksin kamppailla niiden asioitensa kanssa. Mutta meillä, kun tulee vaikeuksia, niin meillä on Jumala, jonka kanssa saamme mennä läpi näiden vaikeuksien. Ja se on se valtava asia ja huomio. Ja lohdutus tässä kristityn elämässä. Kuitenkin tämä on voittopuolisesti ihanaa, mutta kun katsoo aina tätä vanhenemista ja itsessään, niin ei tämä aina niin mukavaltakaan tunnu, ja kaikenlaisia koulutuksia tulee enemmän ja enemmän. Mutta meillä on ihana päämäärä ja taivas, joka meitä odottaa, jos Herrassa pysymme, ja miksi me pysyisi, hän ei jätä työtään kesken. Sitten oli sellainen mielenkiintoinen asia, kun halusin tällaisen lohdutuksen, että mä en nyt kovin synkkiä maisemia heti tässä vedän, niin
oli tällainen tilanne, että se oli eräs 80-vuotias pastori. Ja hän sitten sanoi näin, että hän asuu nyt kahdestaan senioritalossa. Ja nyt kun oli tämä korona, kesti, eikö se ollut noin 2 vuotta, kun se kesti, niin sanoi, että hänen vaimonsa on kova kutomaan. Ja nythän taitaa olla nämä, onko se Strömsö, nämä villapaidat muotia, tiedätkö, kun menee ne tällä tavalla kivasti, niin hän kuulemma kovasti niitä kutoo. Ja kun vaimo kutoo, niin hän on sitten lukenut Raamattua ääneen 2 vuotta. Ja hän sanoi niin, että 2 vuodessa hän on lukenut ääneen vaimolleen Raamattua 8 kertaa. Eli se on kerran 3 kuukaudessa Raamattu läpi. Halleluja. Ja tässä on niinku tällainen pieni haaste niin minulle kuin sinullekin niinku tämän sanan ääressä. Jokaisella on omat tapansa, mutta mua puhutteli niin, ja meinasin jo unohtaa tämän. Kun hän lopetti, hän jatkaa edelleenkin Raamatun lukemista, siis 80-vuotias pastori, hän käytti silmälaseja, mutta nyt näkö on parantunut niin, että hänen ei tarvitse enää käyttää silmälaseja, eli kun hän meni optikolle, niin hän näkee sen alemmat eet. Et kannattaa lukea Raamattua paljon, niin lähtee näkökin paranemaan. Halleluja. Ja tämä on ihan tosi juttu. Minä olin vähän skeptinen ja mä sanoin, että eikö se ole vähän niin kuin sillä tavalla, että vanhemmiten, niin ainakin joillain se näkö paranee, niin kun optikko oli sanonut, että harvemmin, mutta joillain voi parantua ihan luonnollisestikin vanhemmiten se näkö. Ilman mitään leikkauksia. No, mä en ole optikko, mutta tällainen tarina. Ja meillä on ilta pitkälle kulunut, niin mulla on tämmöinen hyvin käytännön läheinen aihe, mistä aion tässä tänään teille lyhykäisesti puhua. Ja tämän aihe otsake on tänne, että miten elän todeksi elämän Kristuksessa. Se on meidän haaste jokaisen. Miten tämän elää todeksi? Tämä on helppo lukea tämä teoria. Vuorisaarna, se lukee aika nopeasti ja siihen voi sanoa aamenta, mutta miten sen elän käytännössä useiden kymmenien vuosien aikana erilaisissa tilanteissa, että minusta voitaisiin sanoa, että, tai sinusta, että on hieno kristitty muuten. Eikö totta? Ei sitä, että minä pitäisi etsiä kenenkään kehuja, mutta siis se ajatus siitä, että miten elän tämän todeksi. Ja mä tässä kohta rukoilen, kun mä luin yhtä sitä kirjaa, ja mä puhuttelin se, en ollut sellaista koskaan ajatellut. Kun tämä saarnaaminenhan on siitä mielessä mielenkiintoista, että siinä oli tämmöinen ajatus, että joka kerta kun joku saarnaa, niin se on aina, kun se on vähän sama asia kuin sellainen ruokkimisihme. Että niin kuin se pikku poika, jolla oli 5 leipää ja 2 kalaa, niin tapahtui siis ruokkimisihme, yliluonnollinen asia. Niin tässäkin on se, että jos Jumala siunaa Timon ja minunkin nämä puheet, niin siitä tulee sellainen ruokkimisihme. Eli niistä pienistä eväistä voi tulla meille kaikille paljon syötävää. Ja sitten oli tämmöinen hieno ajatus, että tässä on vielä sellainen asia, että vaikka olisi kuinka lahjakas puhuja ja kuinka valovoimainen, niin tämä oli hyvin, tämä kirjailija sanoi näin, että se on vaan se, että sillä on muutama sellainen kevätrulla enemmän kuin sillä, jolla on 5 leipää ja 2 kalaa, että me ollaan täysin riippuvaisia aina siitä, miten Jumala jakaa ja avaa sydämiä. Ja usein käy tässä tämä ruokkimisihme niin, että varmaan Timollakin näitä kokemuksia, että joku ihminen on tullut sun luokse ja minun luokse ja on tapahtunut mullekin näin, että on tullut innoissaan sanomaan, että kuule, kun sä puhuit tästä näin, niin kuule, mulle avautui. Ja mä en ollut puhunut ollenkaan. Eli hän oli kuullut, se oli tapahtunut näin ruokkimisihme, eli hän kuuli jotain muuta, mitä mä en ollut ollenkaan sanonut. Tämä on se yliluonnollinen puoli, että Pyhä Henki puhuu tekstien ulkopuolellekin. Halleluja. Ja sen takia tämä aina yliluonnollinen kokemus olla Jumala edessä. Ja haluan tässä pyytää oikein, että Jeesus, kiitos siitä, että sä siunasit tämän Timon eväät. Ja
ja veljeen evät täällä kun laulettiin. Ja rukoilen myöskin, että minunkin evät voisit siunata, Herra, jollekin ravinnoksi, jollekin sellaiseksi oivallukseksi elämässä tässä hetkessä. Aamen. No niin, nyt mennään tähän sanaan. Luin täältä apostolien teoista luvusta 20 ja kestä 17 muutaman jakeen koskee Paavalia. Puhutaan sellaisesta paikasta kuin Miletosta, eli se on ilmeisesti Malta. Ja tässä kerrotaan näin, että Miletosta Paavali lähetti sanan Efesokseen ja kutsui luokseen seurakunnan vanhimmat. Ei vanhukset, vaan vanhimmat. Kun he olivat tulleet hänen luokseen, hän sanoi heille, te tiedätte, miten minä olen elänyt ja toiminut teidän keskuudessanne koko ajan ensimmäisestä päivästä asti, jona saavuin Aasiaan. Olen palvellut Herraa kaikessa nöyryydessä, kyynelin, koettelemuksissa, jotka ovat kohdanneet minua juutalaisten salahankkeiden tähden. En ole vetäytynyt pois julistamasta teille sitä, mikä on hyödyllistä, ja opettamasta teitä sekä julkisesti että perhekunnittain. Näin Paavali uskalsi sanoa, että te tiedätte, miten minä olen elänyt. Se aika rohkeasti. Naapurien keskellä, jos olet kerrostalossa, te tiedätte, miten minä olen elänyt. Tai missä tahansa yhteisössä tuoda tämä asia, niin ei tässä ole mitään ylpeilyä, vaan hän on elänyt jotenkin niin Herraa lähellä. Ja sanotaan nöyryydessä, kyynelissä, koettelemuksissa ja myöskin sen, että hän, vaikka hän on julkisesti opettanut, niin hän on mennyt perhekunnittain ja halunnut jakaa tämän hyvän sanoman Jeesuksesta. Mä oon nyt kirjoittamassa kirjaa erästä tunnetusta julistajasta, jos Herra suo saada sen pian valmiiksi. Ja hän on tällainen paimen sielu, siis voi sanoa, että oikein niin kuin seurakunnan paimen. Ja kun mä oon haastatellut eri ihmisiä koskien hänen elämäänsä, niin mä oon puhutellut tavattoman paljon se sellainen niin kuin se elämäntapa niin kuin pastorina. Että se ei ole niin kuin tällainen joku sellainen työ, vaan se on nimenomaan sellainen elämäntapa, jossa niin kuin sydän jaetaan niiden ihmisten kesken, jotka on siinä lähellä. Ja Paavali näyttää niin kuin valtavan hyvän esimerkin siitä, että minkälainen on tämmöinen apostolinen kutsumus. Se on ihmisistä välittäminen, mutta samalla se on myöskin sanassa pysyminen. Ja sitten mulla oli tällainen, ja nyt siitä muuta kun otan vaan sen väläyksen, mulla on yksi asia Raamatusta, joka mua on nyt itseäni henkilökohtaisesti puhutellut, mutta mä otan sen nyt tähän, näyttää olevan, että joka puheessa mä aina otan sen, nyt olen tässä muutamassa kokouksessa ollut, niin mikä oli Paavalin julistuksen ja elämän salaisuus? Ja mä ajattelin, että, ja haastan tuota Timoakin sellaisen asian, että siis tämä ensimmäinen korintolaiskirje luku 2, täällä sanotaan tällä tavalla, että Paavali sanoi, että niinpä kun tulin luoksenne, veljet, en tullut julistamaan teille Jumalan salaisuutta suuremmoisin puhein ja viisauden keinoin. Sehän saa jatkaa näin. Olin näet päättänyt olla teidän luonanne tuntematta mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiinnaulittuna. Ja tähän mä tässä joku, olisiko 1,5 kuukautta, 2 kuukautta sitten mä pysähdyin tähän. Ja mä rupesin miettimään tällaista asiaa, että miksi Paavali sanoi tällä tavalla. Eikö olisi riittänyt, että olin näet päättänyt olla teidän luonanne tuntematta mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen? Tämä on ollut ehkä mulla sellainen ajatus, kun mä olen julistanut, niin enemmän tämä on ollut se mun keskipiste siinä. Ja sitten mä havainnut, että miksi hän sanoo näin, että hänet ristiin naulittuna. Eikö meidän pitäisi enemmänkin tuoda tämä ylösnousemusvoima sieltä ristin takaa? Että miksi Jeesusta ristiin naulittuna? Minkä takia hän sanoo näin?
Ja sitten joitain tällaisia kommentaareja luin, viisaiden ihmisten ajatuksia, ja näyttää olevan siltä, että Paavali jollain tavalla on tehnyt jonkunlaisen niin kuin käännöksen siinä julistuksessa, että hän oli jossain vaiheessa epäonnistunut, hän oli omalla viisaudellaan yrittänyt ja tietämyksellään ja filosofian tuntemuksellaan ja kaunopuheisuudellaan yrittänyt vakuuttaa ihmiset, mutta huomannut, että vaikka sitäkin kautta tuli ihmisiä uskoon, niin Paavali ei ollut tyytyväinen, että se ei ole ydin, vaan se ydin on ristiinnaulittu Jeesus ja hänestä julistaminen. Ja tällainen ajatus sitten, mikä tuli myöskin, että jos me puhumme ylösnousseesta Jeesuksesta, niin meidän on niin sanotulle syntisille ihmisille, me kaikki olemme syntisiä, mutta sanotaan, niin siihen on ihmisen vaikeampi niin kuin samaistua kuin ristiinnaulittuun Jeesukseen, joka on kuollut meidän puolestamme, joka on ollut ristillä, joka on ruoskittu, joka on tehty meidän tehty hänen päälleen on puettu meidän syntimme, eli hänet on puettu synteihin, niihin synteihin, mitä me olemme tehneet, niin niihin Jeesus on puettu. Niin me pystymme silloin samaistumaan, että tässä on henkilö, joka ymmärtää minua. Ja ehkä sen takia niin kuin Paavali käsitti, että tässä on se voima, tässä on se koko evankeliumin voima ristiinnaulitussa Jeesuksessa, ristissä, ristin sanomassa. Siinä on se kaiken ydin. Ja mä havainnoin siihen, että mähän on tavattoman vähän elämäni aikana puhunut tästä, niin kuin oikein kohdistanut tätä sanomaani tähän ristiinnaulittuun Jeesukseen ja siihen, että ja ymmärtää, mitä se kaikkea vois merkitä. Ja sitten Paavali, me näemme tästä, että mikä oli se Paavalin sanoma ja sitten toisaalta, että millä tavalla hän eli käytännössä sen. Ja nyt vaimoni kanssa ollaan kovastikin puhuttu sitä, että jos minä uskon tähän Raamattuun, ja minä olen julistaja. Jos mä uskon todella, että tämä on totta, niin minkälaiset on mun puheet? Minkälaiset on mun puheet, jos tämä on totta? Olenko mä uskaltanut puhua, olenko mä uskaltanut kertoa mun läheisilleni? Ja tätä ollaan itse tutkiskelussa. Me ollaan monenlaisia kirjoja lähetetty ja ollaan kyllä meidän sukulaiset, että me ollaan uskossa. Mutta jos tämä sanoma on totta, että jos on olemassa taivas ja jos on olemassa kadotus ja helvetti. Ja niin kuin kuulimme tänään, että tämä 17-vuotias nuori mieskin niin lähti kerrasta, kuulkaa, yhtäkkiä kun tuli tämä onnettomuus. Mitä oli hänen mielessään? Ehkä ei ollut Jumalaa. Emme tiedä sitä. Mutta tällaisia tapahtuu. Sitä miettii, että yhtäkkiä joku 17-vuotias, 20-vuotias, 30-vuotias kesken kaiken elämän keskeltä hän yhtäkkiä joutuukin toiseen ulottuvuuteen. Yhtäkkiä tämä henki lähtee ja se on vielä elävämpi kuin tässä ruumiissa, kun tämä henki lähtee tästä. Me ollaan niitä todistuksia ihmisiltä, jotka on kokenut tällaisia kuolemanrajatapauksia, niin sanovat, että he olivat enemmän eläviä kuin ruumiissaan. Eli tämä rajoittaa meidän todellista elämäämme, tämä meidän kehomme. Niin Paavalilla oli tämä sanoma, ja hän käytännössä eli sen hyvinkin voimakkaasti, ja sitten esimerkiksi roomalaiskirjeestä, josta otetaan vielä muutamia asioita, niin tämän tiedätte, että roomalaiskirjassa on 16 lukua ja 12 ensimmäistä lukua, ne käsittelee tällaisia opillisia asioita. Ja sitten 9-11 luvut käsittelee Israelia ja sitten nämä 12-16 lukua tai 12-16 nämä luvut, niin ne käsittelee käytäntöä, miten tätä Kristusoppia tulisi elää käytännössä. Ja siinä tulee juuri tämä, että miten olen elänyt, miten olen julistanut,
nämä kaksi asiaa. Ja ne on meillä jokaisella. Ja tämäkin on mielenkiintoinen asia, että en tiedä, onko meillä tässä alttarihetkeä. Mutta jos ajatellaan näin, että jos sä oot syntiä tehnyt, tai minä olen tehnyt syntiä, niin me voimme julistaa täällä, että Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä sun syntisi on anteeksi annettu. Sä voit mennä Timon luokse ripittäytymään, ei terapiaan, mutta ripittäytymään, ja sitten siinä ripittäytymisessä hän julistaa sulle synnit anteeksi. Ja tätä me olemme kokeneet, ja tähän me pyrimme niin kuin tietysti kokouksissa, että ihmiset vapautuisivat synneistä. Mutta me huomaamme sen, että vaikka me saamme syntimme anteeksi, me emme vapaudu tästä lihallisesta olemuksesta, joka on loppuun saakka. Minä täytän minä täytän 75 vuotta. Ja minä olen 48 vuotta uskossa. Niin kuka tämä liha ei ole tippaakaan muuttunut näin 48 vuoden aikana. Tämä on yhtä sellainen äleä, kitsas, himokas, mitä kaikkea tämä on, loppuun saakka. Tästä me emme pääse pois. Ja sen takia tämä ristin sanoma vie meidät sellaiselle niin kuin nöyrälle paikalle. Mä en nyt hirveästi tunne tosiaan, mä oon vapaiden suuntien kasvatti ja mulla on vapaiden suuntien teologia. Mutta mä oon aina raottanut välillä ja katsonut vähän, miten ne luterilaiset ajattelee, ja välillä katsonut, miten ortodoksit ajattelee, ja välillä katsonut, miten nuo katoliset ajattelee. Ja mä huomaan, että niillähän on ihan hyviä juttuja monia. Mä ajattelin, että uskaltaako näistä puhuakaan. Pian luulen, että mä oon harhaoppinut omissa piireissä. Siinä on aina se vaara. Mutta tällainen ajatus, että esimerkiksi ortodokseillakin niin on tämä, että tällainen, ei nyt hokema, mutta sitä halutaan niin kuin sanoa, että Herra Jeesus Kristus, ole minulle syntiselle armollinen. Se pitää meidät niin kuin pienellä paikalla, jos sä sitä niin kuin pidät mielessä, että Jeesus, ole mulle syntiselle armollinen. Niin kuin mä tapasin erään, tällaisen entisen, hän oli katolinen pappi, mutta sitten oli ei kääntynyt, mutta hänestä oli tullut evankelikaalinen, vai miten se sanotaan, mutta siis tällainen protestanttinen kristitty. Mutta hänellä oli jäänyt tällainen tapa, kun mä hain hänet lentokentältä ensimmäistä kertaa, sen Anton Cruz, se oli tällainen orpokotien johtaja, niin hän istui siinä pieni mies, tumma, ja en tuntenut häntä yhtään, ja istui siinä mielessä, mä ajelin siinä lentokentältä kotiin, niin hän yhtäkkiä, thank you Jesus. Sitten meni 5 minuuttia, thank you Jesus. Aina joka 5 minuutin kuluttua, thank you Jesus. Me mentiin ravintolaan, thank you Jesus. Me mentiin lentokentälle takaisin, thank you Jesus. Aina 5 minuutin päästä. Hän eli niin kuin, se ei ollut mitään sellaista niin kuin tekopeliä, vaan se oli aivan niin kuin hänelle sellainen hengitys, että joka 5 minuutin päästä hän sanoi, thank you Jesus. Ei mitenkään liian lujaa, mutta siinä kun me olimme, niin thank you Jesus. Halleluja. Näitä on monenlaisia tapoja niin kuin pitää itsensä nöyrän tämän oman lihallisuutensa kanssa ja alistaa niin kuin hengessä. Voittaa lihansa hengessä. Ja tässä romalaiskirjan 12. luvun jälkeen, niin ihan lyhyesti vielä tällaisia asioita, että mitä merkitsee tämä käytännön elämä Jumalan Jeesuksen yhteydessä. Niin se on ensinnäkin näin, jos nyt laitetaan tällaiseen, niin kuin, tämähän on kokonaisuus, mutta jos me pikkusen niin kuin eritellään, niin yksi asia on se, että minkälainen on sinun ja minun elämä Jumala edessä, Jeesuksen edessä, Pyhän Hengen edessä, kolminaisuuden edessä. Minkälainen on tämä elämä? Sitten on elämä itsesi kanssa. Miten sä tulet toimeen niin kuin itsesi kanssa? Se on ihan kanssa oma alueensa. Sitten miten sä tulet toimeen ja elät toisten kristittyjen kanssa? Ja sitten miten sä elät niiden ihmisten parissa, jotka on niin kuin ulkopuolella seurakuntaelämässä, työelämät, naapurit, harrastukset ja niin edelleen. Miten sä elät vihamiestesi ja hankalien ihmisten kanssa? Ja miten sä elät yhteiskunnan kanssa, yhteiskunnan keskellä? Niin roomalaiskirje
nämä luvut 12-16, niin sieltä saa tällaisia niin kuin, apuja näihin. Ja otan nyt esimerkiksi tämän, että Jumalan edessä. Roomalaiskirje 1:1 sanotaan näin: Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan siis teitä, veljet, antakaa ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Siis järjellinen. Siis tämän keho eläväksi, pyhäksi, Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Ja Jaakobin kirje ensimmäisessä luvussa sanotaan näin, jakeessa 27, että miten tämä menee käytäntöön. Puhdasta ja tahratonta Jumalan palvelusta Jumalan ja Isän silmissä on käydä katsomassa orpoja ja leskiä heidän ahdingossaan ja varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Ei tämä kauhean vaikeaa ole. Tunnetko sä leskiä? Tunnetko orpoja? Nyt on sieltä Ukrainasta tullut. Mä tiedän, että monet on täällä auttanut Keski-Uudellamaalla ukrainalaisia. Mutta niitä on suomalaisiakin, orpoja ja leskiä. Ja sitten tämä, että varjella niin, ettei maailma saastuta. Sekin olisi ihan oma aiheensa, mitä se sitten tarkoittaa. Ja mä otan vielä tällaisen kohdan itsensä kanssa. Roomalaiskirje 12:2 sanoo näin, että älkää mukautuko tämän maailman ajan menoon, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, että voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Tämäkin olisi laaja aihe. Mitä tarkoittaa mukautuminen tämän maailmanajan mukaan? Tämän tällaisten virtausten mukaan me pysyisimme niin kuin Kristuksessa ja meillä olisi nämä Jeesuksen opetukset meidän sydämessämme. Ja sitten sanotaan näin, että sen armon perusteella kolmannessa jakeessa, joka minulle on annettu, sanon teille jokaiselle, älkää ajatelko itsestänne enempää kuin sopii, vaan ajatelkaa kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala kullekin antanut. Tämäkin on mielenkiintoista niin kuin ihan itseään ajatellen. Ja sitten sanotaan näin jakeessa 16, että älkää tavoitelko korkeita, vaan sopeutukaa vaatimattomiin oloihin, älkää olko omasta mielestänne viisaita. Tässä on koko aika sellaista oikeanlaista itsetutkiskelua niin kuin kristittynä, että pysyisi sellaisella niin kuin nöyrästi Jeesuksen lähellä ja hänessä. Ja sitten vielä, olkaa toivossa iloiset, ahdistuksessa kärsivälliset ja rukouksessa kestävät. Tässä jo puhun näistä Raamatusta, niin tässä on sitten rukouksen. Eräs ystävä meidän seurakunnasta kirjoitti kirjan, ja minäkin luin sen, ja se on sellainen mielenkiintoinen, hän on sellainen mielenkiintoinen aihe, ja se liittyy tähän tällaiseen niin kuin itsensä, tai vähän niin kuin sanotaanko liikemiestermi, jota käytetään, mutta se on ihan hyvä, siis itsensä johtaminen, miten sä johdat itseäsi. Musta se on ihan hyvä ajatus. Niin tässä oli tällaisia ajatuksia kuin se, että on määrättyjä asioita, joista oikeastaan koostuu tämä meidän elämä, tämä meidän kristinen elämä, niin se on se, että minkälainen suhde sulla on itseesi. Inhoatko sä itseäsi, rakastatko sä itseäsi, minkälainen jumalakuva sulla on. Sitten on tämä, että suhde toisiin ihmisiin, esimerkiksi puolisossa on naimisissa tai ystävät ja niin edelleen. Sitten on suhde aikaan, miten me käytämme aikamme. Ja sitten on suhde rahaan, miten me käytämme rahamme. Ja sitten viimeksi on, mä taisin jo mainitkin, suhde Jumala. Eli nämä viisi asiaa, suhde itseensä, suhde toisiin ihmisiin, suhde aikaan, suhde rahaan ja suhde Jumalaan. Nämä oikeastaan pitää se meidän hengellisen elämän. Sitä se on. Ei tästä oikeastaan mikään puutu. Nämä on oikeastaan aika yksinkertaisia asioita. Tässä se meidän elämä on, miten näitä itse kukin sitten elää. Ja siinä onkin sitten haastetta koko elämän ajaksi. Ja sitten vielä, otanko nyt tämä vielä, että toisten uskovien kanssa, että hetkinen,
Niin, eläkää rauhassa, joo. Mutta sitten on tämä, että siis toisten ihmisten kanssa niin on tämä, että iloitkaa iloitsevien kanssa ja itkekää itkevien kanssa. Ja jostain mä otin tällaisen, löysin tällaisen, kun tämmöinen irlantilainen Nobel-kirjailija kuin George Bernard Shaw kirjoitti tällä tavalla, että suurin synti kanssaihmistä kohtaan ei ole viha, vaan mikä? Välinpitämättömyys. Kyllä, olet hyvin lukenut Shawn kirjoja. Tällä sanotaan vaan välinpitämättömyys häntä kohtaan. Se on epäinhimillisyyden olemus, siis välinpitämättömyys. Ja yksi sellainen Raamatun henkilö, joka on mulle ollut sellainen tärkeä henkilö, monetkin Raamatun henkilöt ovat olleet tärkeitä henkilöitä, ja olisi hieno, jos joskus pääsee tutustumaan minäkin tällaiseen henkilöön kuin Nehemiaan. Ja Nehemia, nyt kun ajatellaan esimerkiksi näitä ukrainalaisia, ja me ollaan nähty monia ihmisiä, jotka on auttanut ja lähtenyt Ukrainaan ja tuonut sieltä tavaraa ja ihmisiä ja niin edelleen, niin tässä oli tällainen, voisiko sanoa, että 4 asiaa, missä Nehemia näkee sen, että hän, minkälainen asenne hänellä oli. Että ensinnäksi hän välitti tarpeeksi kysyäkseen, miten jollain ihmisellä menee. Tai siinä tapauksessa hänen veljensä siellä Jerusalemissa. Mutta hän kohdistaa se niin kuin meihin, että hän välitti tarpeeksi kysyäkseen. Minäkin olen kova kysymään, mutta usein kun mä kysyn, niin mä huomaan sen, että mä olen vain utelias. Kyselen, olen utelias, mutta se ei vie mihinkään. Sitten Nehemia välitti tarpeeksi itkeäkseen tilanteen takia. Kun hän kuuli tällaisen huonon uutisen, niin hän alkoi itkeä ja hän otti sen niin kuin sydämelleen. Ja sitten hän välitti tarpeeksi sen jälkeen rukoillakseen ja paastotakseen tilanteen puolesta aika pitkälle. Ja sitten vihveiseksi hän välitti tarpeeksi lähteäkseen vapaaehtoisena auttamaan. Tässä nähdään niin kuin se prosessi, kun me kuullaan joku asia, johon me voidaan niin kuin vaikuttaa. Me voidaan vaan olla uteliaita ja, niin, ja se jää siihen. Mutta tämä prosessi menee tällä tavalla Nehemian kohdalla. Sitten Jumala vie sinut auttamaan, tekemään ja toimimaan sen kautta. Ja tällainen henkilö oli Paavali. Hän antoi meille sellaisen mallin. Ja sitten oli vielä, mä olen sanonut monta kertaa, että oli tämä ja tämä, mutta sitten vielä tämä vihamiesten, vihanaisten, vai pitäisikö sanoa nykymaailmassa, vihahenkilöiden kanssa. Ja nykyään enää saa sanoa esimies, eikö se ole nykyään esihenkilö ja niin edelleen. Mutta minä käytän vielä kyllä esimiestä, mä olen sen verran vanha-aikainen. Nyt vihamiesten kanssa. Onko sulla vihamiehiä? Niin. Tai vaikeita henkilöitä, joissa niin kuin mielellään menee toiselle puolelle katua, kun näkee. Tai haluaa olla joskus jopa seurakunnassa. Mäkin olen ollut pienessä seurakunnassa joskus, tai sellaisessa tilanteessa, joka on hyvin pieni, niin ihan muutama 10 neliö, niin sielläkin voi olla 2 ihmistä, jotka ei tule keskenään toimeen. Ja kuitenkin ne siellä yrittää koko aika luovia, niin ettei missään tapauksessa tule kohtaa. Mutta roomalaiskirje 12. luvussa jakeessa 17 sanotaan näin, että älkää kostako kenellekään pahaa pahalla, pyrkikää siihen, mikä on hyvää kaikkien ihmisten silmissä. Ja jos on mahdollista ja se teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien ihmisten kanssa. Älkää itse kostako rakkaani, vaan antakaa sijaa Jumalan vihalle, sillä kirjoitettua minun on kosto, minä maksan takaisin, sanoi Herra. Mutta jos vihamielelläsi on nälkä, anna hänelle ruokaa, jos hän on jano, anna hänelle juotavaa, näin tehden sinä kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Älä anna paha voittaa itseäsi, vaan voita sinä paha hyvällä. Helppo lukea, vaikea toteuttaa. Mutta tässä oli muutamia näkökulmia siihen, mitä on tämä käytännössä eläminen toisten ihmisten parissa meillä kristittyinä. Tämä on mun haasteeni edelleenkin. Tuntuu, että ei ole paljonkaan kehittynyt ne vuosikymmeniä aikana.
mutta vielä voin petrata. Ja sinäkin. Herran kanssa. Ja tämä ristin sanoma saisi tosiaan lävistää meitä. Tähän lopetan. Ajattelin, että en sano sitä, mutta sanon sen kuitenkin. Mä olin 1,5 kuukautta sitten, mä olin Espanjassa, vaimo oli puhumassa siellä ja mä olin hänen kanssaan ja erässä seurakunnassa. Sitten yhtenä päivänä mä lähdin kävelemään, se oli tosi kylmää ja kaikella tavalla, kaikkea muuta kuin tällainen hyvä ilma sen 2 viikon aikana. Ja sitten mä lähdin kävelemään yhtenä iltana tai päivä aamulla ja yksinäni. Mä huomasin, että mulla oli puhelimessa näky, että eräs henkilö on soittanut mulle. Se oli mun vanhimman poikani vaimo. Mä soitin takaisin sitten ja hän sanoi vaan, että Peikon kuollut, mun vanhin poika, 54-vuotias. Se tuli mulle, kuulkaa, sellaisena iskuna sieltä kävellessä. Mä en osannut itkeä. Ja oikeastaan näiden 1,5 kuukauden aikana, että oli viikko sitten hautajaiset ja se jollain tavalla vei mut sellaisen ikuisuuden äärelle, että ikuisuus on niin lähelle. Hänkin lähti tällaista peliä pelaten, eli tällaista padelia, missä oli pelaamassa esimiehensä kanssa. Ja siihen lyyhistyi ihan ja ei voitu tehdä mitään. 5 lasta häneltä jäi ja tällä tavalla. Ja sen takia mä olen ollut nyt tämän ristin sanoman äärellä ja jotenkin miettinyt, että miten sukulaisille voisi oikealla tavalla tuoda tätä sanomaa ja elää itse sillä tavalla, että jos se osaa puhua, niin ne tulisi kysymään, että mikä on sinun salaisuutesi, sinun elämässäsi. Tällaisissa ajatuksissa vaan tällä hetkellä ja haluan siunata teitä ja voidaan tässä yhdessä rukoilla. Nostako kaikki ylös vielä? Ja kysynkin, että onko ketään, jonka puolesta saan täällä rukoilla. Oletusarvo, että te kaikki uskotte Jeesukseen, mutta jos on niin, että kun mä en kaikkia teitä tunne, että onko sinun asiasi Jeesuksen kanssa kunnossa, niin kysyn nyt sitä. Ja jos ei ole, niin tänä iltana voi laittaa asiat kuntoon ja antaa elämänsä Jeesukselle. Niin onko sinun asiasi kunnossa Jeesuksen kanssa tänään? Jos kuolisit tänään, olisiko kaikki hyvin? Olisiko? Toivon niin. Näyttää siltä, että meillä on kaikki täällä. Mutta ehkä ne, jotka siellä katsoo tätä YouTubessa, niin ehkä sä ajattelet tätä ja sun asiasi ei ole ehkä kunnossa. Niin mä ihan rakkaalla sanoin, että tämä olisi paras ratkaisu, mitä voi tehdä ihan tätä ajallista ja sitten tulevaisuutta varten. On se, että annat elämäsi Jeesukselle. Silloin sulla on sellainen sieluankkuri täällä ja sulla on joku sellainen kiinnekohta tässä ajassa ja sellainen toivo, jonka Jeesus on meille mahdollistanut. Niin anna tänään elämäsi Jeesukselle. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot meidän syntimme sovittanut, sä oot meidän syntimme kantanut, sä oot ristin puulla kuollut. Herra, se on niin käsittämätön asia, jota vaikea ihmisen ymmärtää, että Jumala tulee ihmiseksi ja kuolee meidän puolestamme. Se on jotain sellaista rakkautta, mitä on ihmisjärjen vaikea käsittää, vain sydämellä. Kiitos Herra siitä, että sä puhut meidän sydämeen. Herra, kuka sä olet, että sä oot niin lähelle tullut meitä jokaista, kantanut meidän syntimme ja rakastat meitä. Kiitos Jeesus siitä, että siunaat meitä tässä hetkessä, tässä läsnäolijoita ja myöskin siellä ruudun ääressä. Niin siunaa Herra ja puhu ja jaa nämäkin minun pienetkin eväät, Herra, elämän leiväksi. Aamen.